Huomenta kaikille ja tervetuloa lämpimästi mukaan tähän meidän kansalaisjärjestöakatemiapäivään. Mä oon Katju Holkeri valtiovarainministeriöstä ja tänään on paitsi Miina Sillanpään ja kansalaisvaikuttamisen päivä, niin meillä myöskin aika suuri ilon päivä, että me ollaan saatu tämä kansalaisjärjestöakatemia näinä poikkeusaikoinakin näin hienosti järjestymään. Tämä on meidän neljännestä toimintaohjelmasta avoimesta hallinnosta. Idea tuli tästä kansalaisjärjestöakatemiapäivästä, tuli kansalaisjärjestöiltä. No, aika lailla tasan vuosi sitten hyväksyttiin se ohjelma ja nyt ollaan jo mukavasti tässä vaiheessa. Ja ihan lyhyesti tämän päivän tavoitteesta vaan, että tarkoitus on vahvistaa virkamiesten ja kansalaisjärjestötoimijoiden tai virkamiesten kansalaisjärjestötoiminnan tuntemusta, ymmärrystä kansalaisjärjestöjen ja kansalaisjärjestötoiminnan erilaisista rooleista ja toimintatavoista. Ja sitten tietysti tämän päivän suuri idea myöskin on se, että me verkostoidutaan, opitaan tuntemaan, luodaan kontakteja. Ja tämä päivähän jatkuu sitten vielä ensi vuoden maaliskuussa semmoisessa, missä meillä on mahdollisuus sitten tavata ihan kasvokkain, eli treffitorina sitten maaliskuussa. Ja kiitos tässä vaiheessa jo kaikille yhteistyökumppaneille, jotka on ollut tätä rakentamassa, niin suuri kiitos. Ja vielä lyhyesti sanon tähän ihan tästä päivän ohjelmasta, että meillä on näitä puheenvuoroja kello 11 asti, ja keskusteluosio sitten siinä myöskin, ja lounastauko 11.45-13, ja sitten kello 13 aikaan, tai kello 13 toivottavasti, olette sitten jo niissä dialogeissa, jotka järjestetään Teamsilla, olette saaneet niistä erikseen linkit. Ja sitten vielä toivotaan, että palaatte takaisin tähän striimausosioon kello 14.30, koska sitten juhlistetaan nostamalla maljaa Miina Sillanpäälle tälle meidän yhteistyölle ja kansalaisvaikuttamiselle. Mutta suuri kiitos kaikille, jotka on tullut osallistumaan ja vielä kerran kiitos kaikille, jotka on ollut tätä yhteistyökumppaneina tekemässä. Ja nyt mä annan puheenvuoron Johanna Nurmelle, joka juontaa tämän ensimmäisen osion. Kiitos Katju ja hyvää huomenta kaikille munkin puolesta. Ja siirrytään tämän ohjelman ensimmäiseen varsinaiseen osuuteen, jossa käsitellään kansalaisyhteiskunnan ja järjestöjen merkitystä demokratialle ja yhteiskunnan hyvinvoinnille. Osuudessa avataan kansalaisjärjestöjen työn laajuutta ja niiden rooleja yleishyödyllisinä toimijoina ja palveluntuottajina. Osuudessa esitellään kansalaisjärjestökentän eri sektorit, toimintatavat ja yhteistoiminnan mallit. Ja tämän ohjelmaosuuden ensimmäisessä osassa huomiota kiinnitetään erityisesti tähän kansalaisyhteiskunnan ja järjestöjen moninaisuuteen ja rooliin demokratiassa. Ja meillä on siinä kolme puhujaa. Pääsihteeri Kristiina Kumpula Suomen Punaiselta Ristiltä, Liisa Partio, johtava asiantuntija Mannerheimin lastensuojeluliitosta ja Elina Varjonen, toiminnanjohtaja Kansalaisareenalta. Pyytäisin ensimmäiseksi Kristiina Kumpulan pitämään oman esityksensä. Ole hyvä, Kristi. Kiitos Johanna ja kiitos Katju. Aivan loistava päivä aloittaa kansalaisten vaikuttamisen päivää ja hienoa Miina Sillanpään päivää. Totta kai vähän jännittää ajatella, että tämä on historiallinen ensimmäinen kansalaisakatemia päivä. Minulla on muutama sana kansalaisyhteiskunnasta. Me ollaan jaettu sillä tavalla, että mä käsittelen pikkusen mitä tämä kansalaisyhteiskunta on ja Elina ja Liisa menee sitten syvemmälle sinne kansalaisyhteiskunnan kokonaisuuteen. Ehkä se iso kysymys myös tämän päivän teeman kannalta on se, että se kansalaisyhteiskunnan voima ja vahvuus on siinä, että se on autonominen. Se on kansalaisyhteiskunta, joka tekee omia päätöksiään, omien arvojensa ja periaatteensa mukaisesti. Ja kun me puhutaan yhteistyöstä, niin yksi osa sitä yhteistyötä on tämän autonomian kunnioittaminen ja huomioiminen. Ja se, miten tämä liittyy demokratiaan, niin voiko olla ajankohtaisempaa teemaa kuin tämä, että kriittiset äänet, yhteiskunnan sosiaalisen vahvuuksien aukkopaikkojen osoittaminen ja niiden esille nostaminen on osa demokratian vahvistamista. Ja voi sanoa, että tämän viimeisten vuosikymmenien yksi sellainen keskeinen tulos on se, että vapaaehtoisuus on paitsi yleishyödyllisyyttä yhteiskunnassa, niin se on hyvinvointia tekijöilleen ja niille, joiden kanssa vapaaehtoiset toimivat.
Tämän päivän, jos meillä olisi annettu vain minuutti, tai minulla olisi annettu vain minuutti, niin mä sanoisin, että keskeinen kysymys on niiden välittämisen, huolenpidon, osallisuuden arvojen vahvistaminen, joka syntyy siinä kansalaisyhteiskunnan toiminnassa. Ja miksi tämä on tämän kansalaisakäyttämien teemana, on se, että se kansalaisyhteiskunnan aktiivisuus, toiminnallisuus ja asiantuntijuus hyödyttää koko yhteiskuntaa. Se on tämän avoimen hallinnon, joka tässä on tämänkin tilaisuuden taustalla, se on avoimen hallinnon ja kestävän kehityksen eräitä perusedellytyksiä. Ja kiinnostavaa on ollut viime aikoina se tutkimus, jota on tehty kansalaisyhteiskunnan roolista. Se ei ole ainoastaan tämän niin kuin kansalaisten osallisuuden ja aktiivisuuden vahvistamista, vaan se vahvistaa poliittista, sosiaalista ja taloudellista menestystä. Se synnyttää, vahvistaa tehokkuutta, se luo luottamusta, joka meille näin aikoina on niin erittäin tärkeä, ja se vahvistaa hyvinvointia. Kiinnostavaa on myös Maailmanpankin tutkimus, jossa todetaan, että yhteiskunnat, joissa on vahva kansalaisyhteiskunta ja kansalaisyhteiskunnan osallisuus, on myös vahva yksityissektori ja hyvät inhimillisen kehityksen tulokset. Ja samalla on pakko sanoa se huono uutinen myöskin. Kansalaisjärjestöjen, kattojärjestön, Civicuksen tutkimuksen mukaan 4% maailman valtioista elää yhteiskunnassa, jossa on avoin kansalaisyhteiskunta. Se kertoo demokratiankin haasteista tänä päivänä. No mitä se kansalaisyhteiskunta on, josta oikeastaan me ollaan alettu puhua Suomessa laajemmin 90-luvun laman jälkeen? Se on kansalaisyhteiskuntajärjestöjä, niitä tuhansia järjestöjä, joita meillä on. Se on kansalaistoiminnan instituutioita, kirkkoa, ammattiyhdistysliikettä, se on osuuskuntia. Se on sitä toimintaa, jota ihmiset järjestää. Mutta se on myös kansalaisten omaa toimintaa, itseohjautuvaa toimintaa. Se on pop-up-liikkeitä, jotka syntyy tuon tai tämän asian ympärille. Tässä tulee tämän diasarjan yksi sellainen haasteellinen kohta, jossa minulla on tullut ajatusvirhe. Mä olen kirjoittanut, että kansalaisyhteiskunta ei ole heterogeeninen. Se juuri on heterogeeninen. Se ei muodostu yhdestä, vaan se on moniääninen, monitekijäinen. Ja se on myös on niin kuin moniääninen arvoyhteiskunta. Ja se on ehkä hyvä silloin, kun me puhutaan osallisuudesta ja viranomaisten ja kansalaisjärjestöjen yhteistoiminnasta. Siinä peruskysymys on, että ketä pitäisi kuulla, jotta oikeita ihmisiä ja oikeita kansalaisyhteiskunnan toimijoita kuultaisiin. Ja samalla pitää myöskin huomioida se, että jokaisella pilvellä on myös harmaa reunus. Ja on se, että kansalaisyhteiskunta myöskin polarisoituu. Siinä tapahtuu niin kuin samanlaista polarisoitumista kuin yhteiskunnassa. Ja siellä syntyy erilaisia leirejä, joka pitää huomioida silloin, kun sitä kansalaistoimintaa mietitään. Ja nyt me palataan ihan lyhyesti tähän, että kansalaisjärjestöt on osa sitä kansalaisyhteiskuntaa. Se on julkisista sektoreista ja markkinoista erillistä kansalaisten vapaaehtoista toimintaa. Sitä leimaa se, että se on yleishyödyllistä ja voittoa tavoittelematonta. Ja tämän päivän Miina Sillanpään ajoista me ollaan muututtu sinne, että se on hyvin usein ammatillisesti johdettua. Siellä on osaavia asiantuntijoita. Tämä asiantuntijuus syntyy vertaistuen vapaaehtoisten ja ammattilaisten yhteistoiminnasta. Ja niin kuin sanoin, jotenkin se asiantuntijuus ja osaaminen syntyy siitä tiedosta, jonka vapaaehtoisten vertaisryhmät ja toimijat omassa arjessaan keräävät yhdessä ammattilaisten kanssa, ja sitten kun puhutaan viranomaisyhteistyöstä, niin se on nimenomaan sitä asiantuntijuutta, kolmatta tietoa, hiljaista tietoa ja julkista tietoa, joka on hyödyksi koko yhteiskunnalle. Ja nyt, niin kuin ollaan viime aikoina huomattu, ja viime kevät oli hyvä malli siitä tai esimerkki siitä, miten nämä itseohjautuvat ryhmät, kansalaisten oma aktiivisuus muodostuu hyvin tärkeäksi kansalaisyhteiskunnan toiminnaksi. Ja tässä on, jos sanoisiko kolmas niin tosi tärkeä kysymys, jota ajattelen tämän päivän teemasta, on se, että kansalaistoiminta kiinnittyy. Kristiina, anteeksi, mä sanon tähän. Ja ehkä se, mikä tämän teeman kannalta on tärkeää, myös tämän iltapäivän keskustelujen kannalta on tärkeää, että kansalaisjärjestö ja kansalaistoiminta yhä enemmän kiinnittyy merkityksiin, asioihin, ei niinkään rakenteisiin. Ja se tekee myöskin tämän meidän osallisuuskeskustelun kauhean kiinnostavaksi ja uusia toimintamalleja hakevaksi. Ja ihan niin kuin lopuksi tästä kansalaistoiminnan luonteesta ja se,
viime kevät on meille hyvä esimerkki siitä, mitä tapahtuu, että maantieteelliset rajat ei rakennu enää kansalaistoiminnan esteeksi tai rajoiksi edes, vaan se digitaalinen maailma, erilaiset yhteenliittymät mahdollistaa, että samanmieliset, samaa asiaa ajavat voivat toimia yhdessä ja tuottaa niin kuin enemmän tietoa, enemmän mahdollisuuksia kuin se maantieteellisesti jaetut osastot, paikalliset osastot ja muuta. Ja se synnyttää ihan uusia toimintamuotoja. Ne ei toista sitä, mitä me ollaan pari vuosisataa Suomessa tai 1863, kun me aloitettiin kansalaistoiminta, niin mitä me ollaan Suomessa tehty, vaan syntyy ihan uusia malleja. Mutta hyvin monessa suhteessa myös sitten lähenee tätä perinteistä kansalaistoimintaa. Tarvitaan vapaaehtoisten tukea, tarvitaan sitä organisoitumista ja tarvitaan sitä rakennetta. Tämä on meille kiinnostavaa, hurjaa vaihetta, ja tämä kansalaisakatemian ajankohta on siihen nähden aivan loistava, me voidaan sitä tehdä. Ja miten tämä koko, voisiko sanoa tämän päivän, tämän teeman yksi keskeinen kysymys, että kansalaisjärjestöt on osallisuuden mahdollistajia. Se on yhteenkuuluvuutta, se on resilienssi tai kestokyvyn rakentamista, se on sitä luottamuspääoman rakentamista. Ja se on koko yhteiskunnan kannalta tärkeä. Järjestöt on keskeinen osa siinä, että miten me pystytään vastaamaan siihen kysymykseen, että voitko luottaa siihen, että jos sinä tarvitset apua, saatko sitä. Ja jos vastaus on kyllä, niin kansalaisjärjestöt, hyvinvointiyhteiskunta on toiminut hyvin ja se luottamuspääoma on rakentunut. Ja oikeastaan näihin sanoihin. Kiitos mahdollisuudesta.